Se on perinneläin silloin kun me liikuta. Se merkkaa eniten turvallisesti perille niin kuin Jaal. Tervetuloa kaikki KPV-TVn katsojat tänne kahvilaravintola-kulmaan Kokkolan keskustaan. Tuleva venetsialaisten aikaan sijoittuva Veikkausliigan runkosarjan viimeinen ottelu on samalla hyvä Veikko hyväntekeväisyysottelu yhteistyössä HPRY:n kanssa. Paikalle haastatteluun ovat saapuneet takaisin kokoonpanoon palannut Sebastian Malmström ja päävalmentaja Jani Juotinen. Aloitellaan Sebusta. Niin KPV:llä meneillään kausi Veikkausliigassa liki 30 vuoteen. Useissa Veikkausliigan joukkueissa pelanneena, niin minkälaisia ajatuksia niin voisit niputtaa tämän kauden, miltä on tuntunut niin kuin tähän asti? No, aika kaksijakoiset fiilikset. Että ensinnäkin ollut mahtava juttu saada edustaa kotikaupungin seuraa Veikkausliigassa ja pelata täällä kotona ystäviä ja perheitä ja näiden edessä. Että se on ollut tosi hieno juttu. Sitten tietenkin, jos miettii tuloksellisesti, niin onhan se ollut pettymys, että paljon enempää lähdettiin kyllä hakemaan, että niin, vähän kaksijakoiset fiilikset. Tietenkin tuo vähän harmittava loukkaantuminen vielä tuohon päälle, niin keskellä kesää, niin missasi aika monta hienoa tapahtumaa, mitä meillä oli tuo keskuskentällä. Kattonut vierestä, niin on ollut loistava tunnelma varmasti jätkillä kyllä pelata keskuskentällä. Niin, siinä on ollut erilaisia nousuja ja laskuja kauden aikana. Oletko miettinyt niitä yhtään sen enempää? No ei. Sille on ollut vähän outo kausi sille, että miettinyt joka matsin jälkeen on ollut sellainen tunne, että tästä olisi pitänyt ottaa jotain mukaankin. Tuntuu, että ei missään pelissä olla oltu oikein niin kuin purjeessa ja ei oltaisi ansaittu pinnaa tai kolme. Se laittaa harmittaa, mutta sitten taas toisaalta niin se antaa kumminkin uskoa siihen jokapäiväiseen tekemiseen. Ja mun mielestä meidän niin peli on kehittynyt joka viikko, että ihan luottavaisin katson tätä loppukautta. Tosiaan sanoit noista loukkaantumisista. Vähän viime kaudella oli loukkaantumista ja myös tämän kauden aikana. Miltä se tuntui saada minuutteja vanhalla kotikentällä Turussa? No ei, ainahan mukava pelata, että mukava pelata, mutta tietenkin katkeramakuhan tuosta lopusta jäi, että se tuli se voittomaali niin loppuun. Ja ei hirveästi eilen paikoilla juhlittu, mutta saatiin yksi maali tehty. Ja oltiin aika lähellä yhtä pinnaa Turusta, mikä mun mielestä tällä hetkellä kumminkin omasta mielestä Inter on tällä hetkellä ehkä sarjan kovin joukkue. Että harmittavasti sitten päästettiin vaan se maali. Mutta tietenkin toisaalta ainahan mukava pelata. Vieressä istuu Uotisen Jani. Mitäs elementtejä Jani on tuonut päivittäiseen tekemiseen? No itsehän ollut vasta niin kuin viikon joukkuereenessä mukana, että katsonut vähän sivusta enemmän. Mutta kyllähän se huomaa, että asiat mitä tehdään reeneissä, niin pyritään siihen, että se kehittää meidän pelaamista ja meidän pelisuunnitelmaa. Ja tietyllä tapaa vaatimustaso on noussut ja myös senkin kautta, että saatu vähän lisää pelaajia tuohon ja vähän enemmän laatua joukkueeseen. Sitten tietenkin seurataan ehkä vähän eri tavalla sitä päivittäistekemistä sykkeiden kautta ja muutenkin. Mun mielestä asiat on muuttunut parempaan suuntaan ja just tuossa reenien jälkeen Janille sanoinkin, että tuntuu, että me joukkueen kehitytään kyllä joka viikko ja mennään joka päivä, että mun mielestä mä henkilökohtaisesti olen tosi tyytyväinen. Honka on ollut meidän semmoinen mukava vastus tässä ihan kakkosdivarista asti ja Honka sitten tulee vastaan lauantaina. Minkälaisia ajatuksia sulla on Honka-ottelusta? Joo, viimeksi oltiin aika, no siellä pakko sanoa, että ehkä kauden ainut sellainen kunnon ryöstö oli kyllä silloin Espoossa viimeksi, että oltiin vähän jyrä alla, mutta saatiin sieltä 3 pinnaa mukaan. Hongalki vähän vaikeampi jakso meneillään tällä hetkellä, että pisteet ja 3 pinnaa on ihan otettavissa kyllä tällä hetkellä. Ihan niin kuin mun mielestä jokaista vastustajaa vastaa tänä vuonna, mutta lähdetään siihen peliin, että otetaan 3 pinnaa ja parannetaan meidän lähtöasetelmia tuohon alempaan loppusarjaan sitten. Mun mielestä ollaan pelattu viime aikoina hyvin keskuskentällä ja saatu hyviä tuloksiakin. Viime viikolla oli hieno voitto HIK:ta vastaan, että lähdetään siitä jatkaa ja
toivottavasti tulisi samanlainen tuki tuonne keskuskentälle kuin oli viime viikolla. Et, niin kuin tuossa aikaisemmin mainitsin, niin ollut varmasti jätkillä loistava tunnelma pelata tuolla. Kiitos Seppo ja tervetuloa takaisin. Kiitoksia. Ei mikkiä Janille. Jani Juotinen, mies on syntynyt Kuusankoskella, valmentanut muun muassa Porissa ja nyt meillä täällä Kokkolassa. Tällainen hyvin yksinkertainen kysymys, että kaikista kolmesta paikkakunnasta mielestäsi paras asia tai joku juttu, mikä on jäänyt mieleen? No, Kuusankoskesta voisi sanoa paras juttu, tietysti mun kaikki ystävät ja kaverit asuu siellä, kun on sieltä kotoisin, niin se tulee ensimmäisenä mieleen. Ja Porista mä voisin sanoa Yyterin, se on hieno paikka. Ja sanotaan nyt Vaasasta sitten vaikka se, että meri on siinä aika lähellä kaupungin keskustaa, niin se on hieno kaupunki. Se Vaasa vaihtui Kokkolasta Vaasaan, niin sano nyt Kokkolasta vielä joku juttu. Meripuisto. Olet itsekin pelannut Veikkausliigaa Myllykosken pallossa ja tosiaan tuolla Vaasassa. Osaatko analysoida, miten Veikkausliiga on muuttunut noista 2000-luvun taitteen ajoista tähän päivään? Varmaan ensimmäisen asian tulee mieleen semmoinen yleinen ammattimaisuus ihan kaikessa tekemisessä, että niin kuin pelaajat on varmasti ehkä enemmän urheilijoita kuin siellä 90-luvun lopussa. Ja sitten tietysti peli on muuttunut osittain myös sen takia, että tekonurmikentät on tullut, niin se muuttaa sitä pelin luonnetta aika paljon. Tulee niin kuin nopeampaa peliä ja sitten varmaan sellaiset taklaustilanteet pikkasen ehkä tekonurmikentällä sitten vähenee, että siinä varmaan niin kuin suurimmat muutokset, mitä tulee mieleen. Eilen harmittava tappio tosiaan Turussa ja mitä positiivista otetaan mukaan tuohon Honka-otteluun eilistä Turun reissusta? Otetaan siitä se ensimmäisen puolen hyvä pallollinen pelaaminen, varsinkin sen jakson niin kuin loppupuolelle. Et siinä oli hyvää ja pystyttiin niin kuin kontrolloimaan mun mielestä sitä peliä tosi hyvin. Ja saatiin ahdistettu Interi sit puolustuskannalle, että se ehdottomasti siihen mukaan. Ja totta kai tehtiin taas hieno maali siellä, niin toivottavasti tehdään vähän enemmän niitä hienoja maaleja vielä nyt lauantaina Honkaa vastaan. Joo, tuosta mainitsitkin tuosta pallollisesta pelaamista ja eka puolen aika, niin sekö sitten kakkospuolella puolen ajalla jatkunut se samanmoinen meininki? Kakkospuolen alus niin kun, se oli ihan hyvää vielä, mutta sitten tuli sellainen pitkä jakso oikeastaan siihen meidän maaliin asti. Että annettiin niin kun, ja luovuttiin pallosta vaan liian helposti, tehtiin liian vaikeita ratkaisuja, jolloin siitä pelistä tuli sellaista tosi aaltoilevaa, että mentiin niin kun, päästä päähän oikeastaan koko ajan, siitä katosi niin kuin kontrolli siitä meidän pelaamisesta. Ja se on ehkä se isoin asia, mitä meidän pitää pystyä parantamaan. Että me pystytään koko sen 90 minuutin aikana kontrolloimaan sitä peliä niin, että meillä on pallo koko ajan hallinnassa ja ne meidän hyökkäykset ja se meidän toiminta on kontrolloitu. Ja loppuun sitten mahdolliset poissaolot ja tulevan Honkapelin mietteet. Mahdolliset poissaolot, ei taida hirveästi. Abdi Honarilla on ollut vammaa vielä ja muuten taitaa olla kaikki käytettävissä. Ja tiukka matsi taas lauantaina tulos. Päästään onneksi taas kotikentälle. Siitä varmasti meille ainakin kahden edellisen kotipelin perusteella niin on ollut apua ja on ollut etu meille. Ja aika tarkkaa tiedetään Hongasta, että minkälaisella pelitavalla ne tulee pelaamaan ja varmasti tuossa torstai-perjantai käydään asiaa vielä läpi ja tehdään hyvä suunnitelma siihen, että miten pystytään eliminoimaan heidän ne vahvuudet pois ja lähdetään taas 3 pisteen metsästykseen. Hyvä, kiitoksia Jani ja kiitoksia Sepu. Lauantaina 31.8. pelataan KPV FC Honka. Hyvä Veikko, hyväntekeväisyysottelu poikkeuksellisesti. Jo kello 15 alkaen keskuskentä vihreällä sametilla. Suuri joukko kokkolalaisia yrityksiä on tukemassa tapahtumaa, joka järjestetään yhteistyössä HPRY:n kanssa. KPV lahjoittaa jokaista katsojasta 1 euron hyväntekeväisyyteen, järjestää urheiluvälinekeräyksen ja kutsuu otteluun erityisryhmiä, joilla on harvoin mahdollisuus otteluun saapua. Jos KPV:n etäfanit eivät ennätä viettämään kotiseudulleen Kokkolan venetsialaisia,
niin ottelun voi katsoa myös RuutuPlus-palvelusta. Ja kaikille paikalle saapuville, tervetuloa tekemään yhdessä hyvää.